No kello oli 6:36 ja Twitterissä kaikki jo täysillä huusi. Ilmasto, Bitcoin ja USA on maailma ennallaan. Huh. Ei saatana, mitä nyt taas? Lisää kahvia, eikös vaan? Malmi, se rupesi trendaamaan ja kohta vedetään taas. THL se laskelmoi, järjestää ei vaaleja voi. Korona se kaiken sulkee juu, eikä tästä paskasta mitään. Ei Salminen, mitä nyt taas? R-luku kaikkia kiinnostaa. Pfizeri rupesi trendaamaan ja kohta vedetään taas. No vihreät on piilalla, kokoomus on piilalla. Demarit on piilalla ja pelkkää paskaa tiilalla. Ei Haapala, mitä nyt taas? Kulttuurimarksismi kiinnostaa. Persut rupesi trendaamaan ja kohta vedetään taas. Iltapäivästä Zoomissa, sieluni erkane ruumista. Somesuta, EK ja SAK, kaikkien kaverit joo. Ei saatana, mitä nyt taas? Missä on aikuiset, kysyn vaan. Kommunismi alkoi trendaamaan ja kohta vedetään taas. No illalla saunan lauteilla, nyt tuumin kuumia otteita. Vois vaikka aloittaa ketjun 1/512. Ei saatana, mitä nyt taas? Nyt on pakko ja ilmastolatko. Junglerin blokkia odotellaan ja kohta vedetään taas. Ei saatana, mitä nyt taas? Ei voi muuta kuin doomscrollaa. Yltä rupesi trendaamaan ja huomenna vedetään taas.